kylään. Mä kerron hyvin nopeasti. Daniel kertoo teille lisää yksityiskohtia. He on tämmönen merimustalaiskansa. Ovat olleet täällä Andamanien merellä satoja vuosia, vaeltaneet ympäriinsä ja on hyvin tämmönen matkustava kulttuuri. Vähemmän pysyvät niinku paikallaan ja tämä kyseinen kylä on heidän viimeinen tämmönen olemassa oleva tämmönen niinku perinteinen kylä. Saarelle, niin laittakaa silleen niin kuin vaatteet, että on niin kuin yläosa ja alaosa selkeästi päällä, että ei bikineissä. Ja toinen asia, jos heillä on asuntonsa ovi auki, niin niistä ei saa ottaa kuvia. Heillä on tämmöinen sieltä aukety, niin ei jättä jos näin.
Okei. Okay. Ei muuta kuin sisään vai. Joo, mä kan göra det.
Anati. Pau. Pau. Pau, gira aquí, lee aquí, aquí, Leo. Gira aquí, aquí, lee aquí, aquí. Kommentti Retta Boomen förallt, vi har ju här liksom tre av våra båtar som kommer ut. Vi har det här orangea bandet och titta på Kin och Dit och Mai här så att vi känner igen den killarna när vi kommer in i vattnet. Men de ser ju alla helt likadana ut.